Akimerta. On niin monta eri piireiset, ei keksi nyt tähän. Musiikki ja ihmisten iloisuus. Riitely ihmisten kanssa. Keikkoja. Pasta ja jonkunnäköinen kastike. Suomi rock. Oiku niitäkin. Salatupakointi. Luulen, että sä tykkäisit. Eilen punnersin muutama. Sarja. Olisiko ollut syke? Jonkun suomalaisen kappaleen. Osaan kaiken mitä haluan. Punainen. Korti. Leijona. Teemu, koska se on yhden melkaa. Hyvin harvoin. Teemu, kun on seikkailuja jo takana, niin kyllä yksi mahtuu lisää.